Paini takana kaks. One inside. Two side, one behind. Three. Vittu. Vai ne omat puskenu. Nyhän jäi tonne taloon. Ei vitti valittaa. Turhaa. Mut joo, kebu tekis kyllä vielä. Mut kyllä mä taidan kokata, kun on sitä ruokaa vielä ja kanaa vielä menossa vanhaksi kaiken lisäksi. Tää vaan päästä striimitaukoon ja tehdä sitä ruokaa vaikka tämän matsin jälkeen, ettei kuole siihen nälkään. Window into the SRT door. Konnu. Connector one. Fishing shot. Yhteen asuttu ikkunassa ja kolme. One connects one window. One did A. Heavy B. Tortti meni B. Connector and stairs, one minus 50. Meni varmaan sit läpi tää. Kyllä se mun mielestä menee suoraan sun. Hän kautta. Jumala toimii kun on kattoo tää RV-ssä. Kolme rumpia pelaat. Jep, mun auttaa. Tämähän tää oli just jenkeissä ongelma, mun kaikki pelas ESEA, niin sit tuli semmosia ränkkinörttöjä. Pro-tasollakin. One near ramp. You flashed me so hard, man. Yeah, because one dead. Palace. Connector. Let me die first. Triples. He's on bomb now. Sticking. Ei ollut kauhean lähellä. Yes, yes. Nice. Oh, kyllä se tästä lähti. Kyllä. Nyt muuten tuli RVS-kin. Kaksi tappoja. Pomme. Pomme. En mä tiedä, että ei mä päin plantti. Nyt kumminkin. Very good. Below stairs. I'm throwing smoke. One just outside. Hmm. He's pushing palace. Toi oma tulee vaan tohon viereen pitää ääntä ja... Ei vittu. Joo, mä pidän tän jälkeen tauon, pidän ruokaa, katon sit pelaanko vielä tänään. Ainoastaan kolme afkis. Mitä vittua? No varmaan joku priimeen. Mä annan, että menee eka fakteen. Ne antaa mun mennä tietenkin eka pommilla. Tää on muuten joku primeeri. Katsotaan tän rundin jälkeen miten käy tässä. Tässä on se avi. Mä vaan siis, en mä yleensä halua haukkuu liikaa tiimiläisiä, mutta nää on kyllä ihan turhia kaveri. One connected.
Autolla, autolla, autolla. Car minus 50. Nyt pitäis voittaa parikin rundia. Ettei tää me ihan... No me UG-st. Tapan. Ja pelaa portailla ja tripluilla usein ja haastaa välillä palatsi. Midi puski jää. Hyvä. Mä tuun kattoo sortista. Heitti sortista molotovi. Mitä noit tekee? En mä tiedä, on niin turhi. On 50 HP. One under construction. Saanko mä boostin ihan? Flashback! Junglassa yks. Jungla jää. Mä leikin mennä välissä eteen, mut mä tuun sit junglasta. No mä feikkasin. Pommi on tuon rampilla. Niinhän sä. En näe pimeästi. Tee mitään ajoamissa ne. Vittu kun näin se vittu tuplasuupsi vahingossa. I'm throwing a flashbang! Voi olla parvekkeella, ne sanoo ainakin yhdessä vaiheessa. Okei. Vittu Jungles. Noniin, hei se on hyvä, sä puhuit sitä aikaisemmin hetkessä. On kyllä vitu motia vievää tää jengi. Oo vittu, miten voi kuolla sinne alas kuoppaa, jos yks pelää tulee, niin kaks kuolee sekunnissa. Se oli kato siellä Jungles, kun sä luulit, että mä menen CT, kun mä huijan sitä deathcamia. Mä sitä nyt tajuu. Everyone. Prince has just died. Midist jää yks. Aviikka B. On dead mid. Hei. Saataskaa mä toi pommi noot. Mä meneekö nää muka B:lle oikeesti. Me ei vaan istu sinne. Just tämmönen vitu... Runkkutiimi. Hätä aalo joo. Midist jää. Mä tuun midi uuke, mä tuun uuke. Joo. Ai sä meet takas. Mennään aalo. Bomb, come me, dude. Fuck you. Just cleared it, what the fuck? I don't trust you. He's gonna rotate there anyway. On sun C-tät. Careful connector. Kato mun C-tä. Juu. Mä nyt en tiedä missä se. Jaa, en mäkään. Mut se on hyvä juttu, puhuttiin just siitä sun kanssa toisessa striimissä. On ihan, kyllä se on niinku hyvä noita suhteet ylläpitää. Et mullakin on ollut beefiä mun faijan kanssa. Mut kyllä mä sit, niinku, yritän kumminkin ylläpitää sitä suhdetta. Ja mä haluan yhden toisen siskon kanssa jotain beefiä, mut ollaan päästy niistä eroja nykyisin. Meillä on hyvä suhde. Vaikka niinku, se asuu ulkomailla eikä me kauheasti heiltä tapaa. Niin mä menen kesällä matkustan sinne ja me moikkaan mun toisen siskon kanssa. Tää on hyvä. Aletaan sitten pellaa. Jep. No mä voisin mennä UG:st, kun ne antaa mulle sijoittaa ilmaisia tappoja. No käytännössä kunhan noin vaan kuolis heti ensimmäisenä, niin se olisi niin positiivista. Nyt vittu noin kuolis! Ei oo totta! Vittu! Vittu, yeah.
that you have three kills. Oh, into a hallway. Can get some info at least, please. Okay, kaikki me. Se oli se kuoppa. I'm throwing smoke. Get the bomb, please. Get the bomb, please. I'm in 9 health, there's one by the bomb. One CT, I believe. Connector on. Okay guys, if you go A now, I'm gonna fucking cover your ass. Okay, bro? Okay? Let's go, my brothers. Yeah, okay. Here we go, here we go. I'm gonna... The rust there, I'm gonna cover it so they don't come. Okay, now I can't cover you because you're there. No, you're not there. I'm throwing a flashbang! I hope you are. Oh, upper mid. Kun ne vielä ne päättää aina mennä joka runi tuolle aalle, kun siellä on se letti, joka vetää niitä aina lettiin, niin mä niinku ymmärrän. Mä menen nyt palatsiin. No, se on kyllä totta. Se on kyllä totta, ne ei puhu venäjää. Something at least. One short. Couch. Op window. Yks heikko jungla. Blending. Ihan vitu heikko jungla, tai voi tulla sorttiin yks heikko, mistä se haluu. Taitaa olla sortti joo. Se on heikko, ota se. Ihan hurjaa kyllä. Mä kuuntelin taas toisen pelaajan kautta ääniä, pystyy info sulle. Niin, no se on kyllä hyvä, kun tässä vissiin, eikö tässä mene voice chatti pois, kun kuolee tota. Se on vähän tyhmää, ettei voi info kyllä. Joo, niin jos me saatais vikat 3, niin se on vielä chance. What's up everybody in the chat, how's it going? Let's get some chat up in here, make some rahka. Taas se voittaa olla 5-7. Smoking short. No niin, hei, voitettiin toinen rundi. Niin, se on kyllä totta, se on ihan kamala. Joo, ja tässä ei kyllä saa oikein mitään infoa, mutta ei mitään. Me ottaa palat se spikin. Voitetaan vielä 2 rundia, niin ei, tää on meidän vielä. Lähelyks. Onko se parvekkeella vaan alle? En tiedä, taas kuu olla. Joku olla rampilla vihu. Got an op. Pick up the action, never mind, I have money. Moro vaan kaikille. Jos kiva saada jotain chattia tänne, niin jos niin halvatun tylsää tiimin kanssa, joka on ihan wurst.
Jep. Yritin puukottaa, olis varmaan pitänyt ihan ampua vaan, mutta... Mä ajattelin, että se olisi ollut low HP. Triploilla saitilla. Taittiin ja triploilla oli kai. Eikö jää? Mikä 69? Vois olla alku. Meni ohi. Metsää sinne niitten kanssa sorttiin. No katsotaan minne menee. Where you guys going? Wherever you guys going. Okay, I'll play short. Smoking city. Flash A. Yeah, I say. Watch out, not rushing. It's B, watch out. Last B site, forest, near forest. Kyllä mä diggaile. Niin joo, mä mietin missä vitussa sä näet noit numerot. Näinhän se oli joo. 69. Kiva vaan kun pulsa tuli paikalle. Kyllä mä kuuntelen jatsia, en mä sillä niinku, että se olisi aina. Mä tykkään joskus mä teen duunia tai siivoilen tämmöstä, niin mä laitan ton jatsin päälle ja... On siellä vissiin joku. Nyt on AFK vaan se ikkunen. Ei toi saa haista paska lazy pants. Ei oo A, ei oo A. Underground watch out maybe? Connector coming up, A. On the fast wind. Window lost. I was in window. Joo, mut mä olin windows. En tii sit. Homme on kumminkin UG, että pelataan sitä. Ei oo huormakissa ainakaan. Well, mä luulen, että se tulee alta. No vittu, perkele sortti. Sortti. Menee konnu. Joo. Konnussa. Ei näin. Jäi varmaan, oota. Meni sandwichi tai... On just semmonen tiimi, että menee vähän motikin. Nyt niillä on, olis toi ostanut? Niillä oli plantti ekas. Ei ollut plantti ekas. Ei pitäis olla ostoa. Joo. Kuuntelen kyllä siitä jonkun verran jatsia, mutta ei se sillä lailla mun lempi on, mutta jos mä kuuntelen jatsia, niin se on semmoista, tietsä, kesäistä. Ai vittu! Se on ikävä, kun aina kun larppi striimaa, niin puolet ajasta mulla on itselläni striimi päällä. Mut hienoa, että... Vittu, mä missasin sen. Hienoa, että se sai sen 5 minuuttia. Nice. One side. Diffusing. Ampuu ilmasta vittu päähän. Yhdellä luodilla vittu hypyistä päähän. Vielä terkkuja ja sano onneksi olkoon hei. Mä katelin sen kevusta.
En mäkään ole safkannut kuin munia tänään joskus alkupäivästä. Darkcogilla on vittu 6 tappoa. What? Siellä on 2000 tuntia, siellä on 6 tappoa. Mitä sä teet? What are you doing with your life, mate? Kaikki aika puhuu suomen kielellä aksentilla, se on ihana. What are you doing? Timid. Niin, sama juttu täällä. I think 1B is out. B-house. It's a B-split. Larkki on hieno mies, käykää heittää sille followit, jos ette ole seurannut ja moikatkaa. Mäkin vahdas linjoit, mä varmaan tän tai seuraavan matsin jälkeen käyn paistaa kanaa ja vihanneksiin, mut jotenkin ei vaan tee mieli. Mut mulla on onneksi jotain, mitähän mulla on jäänyt kattomatta. Että... One B-house. One underground or B house. Deploying flashbang. Bomb A. I need fucking hell. What the fuck are you doing now? Come on, go. It's fucking dark. Oh, you can push. Nice. One mid. Bomb A. All pals if you want a weapon. Yeah. Bomb was A. Gonna retake or do you wanna? I'm gonna try at least. We'll see how they plant. I'm gonna go through palace. Sure. Yep. I'll catch them from both sides here. I'm gonna flank them in palace. No one palace. Tässä kuuluu valojat, varmaan siellä yksi. One in window. Jungle. Is in mid now? Yeah. Last CT, I think. Nice. What? Mikä toi? What was that? Holy shit! Lol, back. Easy, mate. Good job. I didn't even see him, I just pre-fired there because I got flashed. Sick. Oof. That was a sick shot, bro. I can drop a M4. Seeing on Novi. I can drop those on. I'm gonna push underground again. Onks mä mukaan ollu vaan alle 4 tuntia striimannu autoon? 30 häkkiä joo ja tommonen rundi. Toi kyllä menee vittu YouTubeen toi one tap. One underground low. Go away guys, I'll take B alone, push houses, need to try and stack. Go, go, go. 30 pommia, mut vihulla äijällä on 34, kun nää omat on sen verran heikkoja. Mut mitä kaikille kuuluu, mitäs pyysä mies? Hän on tossa itseasiassa päässyt vitseliin. Nice, let's do this guys. Good job. One dinked in underground. Dinkat uuge. Oh, might be going B house. Kattokaa tää lazy pantsi. Mikä tää crosshair placement juttu on niinku hänellä? Ramp one. I think he backed up. Joutuu vamk, What? Kylläkään vitu varmuuden mä luulen. Job. Onneksi noilla vihuillakin on niinku ainakin 3 vammasta. Niin. Toi lehti on ihan hyvä ja jealous osaa vähän ampua. Mutta... Mä voin heittää sun. Kiitos. Mä menen konnua viikon. Thank you.
show them who we are. Cheers, big fella. Laying down smoke. Grenade. They pushed out. Oh-ho. Catch us. They're pushed out A already. Yeah. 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 Follow me. Kiitos followista. Salama. Salaman nopea follow. Yeah. En kyllä me antaa avikkaa vittu, en varmasti. Yeah, let's not give him any weapons. Oh, he's still here. Don't die, don't give him any weapons. Where's he at? Ramp. Alright, I'm coming. He's back at ramp. T-spawn. I'm rotating T-spawn. 1v1, later boy at some point, yeah. The website was buggy, so I stopped playing it. Yay! Yeah. Late the boy, thanks for the follow, man. T-spawn clear, might be palace or ramp. I'm in palace at the moment. The fuck is this guy doing? He should just kill himself. Ah, kiitos vaan followit. Joo, jossain vaiheessa. En mä tiedä, pelaanko me tänään enää 1v1, mutta joku kerta voisi kyllä mennä pelaamaan ihan kunnolla porukan kanssa 1v1. Tekisi siitä jonkun kalenteripäivän, niin jengi tajuisi mennä. Mutta virkityspäivät. Onko se ollut kuinka kauan nyt tossa firmassa, Pyysä? Vähän dokailua, hei jees. 1B house. Smoke safe. Throwing fire. One pushing. One still B house. One still B house. One in palace still. Any words from triple boxes to palace, please? I got it. B house. Throwing fire. I'm going B. Fabulous. See, what the fuck? Must have beast. 2B house. Just 1B. B house still. I used a good one as you know, challenged. Rauha vaan, se on nyt hyvä. Hyvä. Aika tärkeä puolivuotta, alright, cool. Kuka mennä pelaa ikkunassa? I'm gonna push underground. En mä tiedä, joku pelaa kunnuu lähinnä. Window. Mä tuun sun takana ikkunan. Jep. Ei ainakaan aavista ehkä sitä. Throwing fire. Laying down smoke. Nice. Sorry. That's one of the last or deploying flashbang. Yeah, Palace died, yeah, that's fine. Yeah. He's coming too spawnable. Smoke! Flashbang. He's sorry for the flash, I didn't realize you were there. It's cool, man. I forgive you. I love you, bro. Alright. Not bad. 4-5 vuotta, aika pitkä aika. Mäkin ollut kohta 3 vuotta firmassa, että aika pitkä aika. Pitäis varmaan pikkuhiljaa harkita uusia hommia. 40 pommia kohta on, alright. Perus ESEA. Pretty sure I heard someone B house. Yeah, B. I'm looking low. Top mid. Yeah, I'm helping you. There's
One low short going whorehouse. Water one a sec. One low connector. And one was whorehouse. Sitten voi vaan kun... Oon mä ainakin 40. Mun loppu laskeminen, mutta tietenkin joissain mä oon käynyt tyyliin niin kuin puoli päivää automatkalla tai tyyliin jollain Karibian reissulla. Et en mä niin kuin jokaista ole päässyt tutustumaan samalla tavalla kuin mä olisin halunnut. Mut kyllä mä maailmaa paljon nähnyt jo. Et lähinnä Aasia on jäänyt näkemättä ja Afrikassa mä oon ollut vaan Egyptissä ja Marokossa. Marokko, mikä onkaan suomeksi. Ja sitten Etelä-Amerikassa en ole käynyt. Mä oon ollut Keski-Amerikassa, Karibiassa, Pohjois-Amerikassa, kaikkialla ympäri Eurooppaa. Just Pohjois-Afrikkaa, mutta... Mitä tää tekee? Last minus 50. Tässä vähän toimia, et sä pysty puhumaan. 20 sekkaan. Throwing smoke. Nyt meni aika syvään. Tosti tuun itelle sopii kyllä niin, että töissä välillä pääsee vähän ulkomaan puhumaan oikein jotain. Good job. Niin, se oli onneksi heikko. Mä dinkkasin tota P2 tonne sulle. Siis toi Vito kutsuma on onnekkaaksi, kun silloin 14 tappoa ja mä oon varmaan tuhannossa joku 10 kertaa. Joo, siis se kyllä kuulostaa hyvältä. Mäkin mielelläni saisin just jotain vähän hands-on juttua ja sen tyyppistä. No offense. One B house. Yeah, I'm looking. Thank you. I gotta make sure they don't push mid though. Throwing a grenade. I'm gonna smoke it. Laying down smoke. Oh, they smoked it. Grenade out. A little bit. There you go. I'm looking tunnel quick. That's it, ramp. I'm gonna push upper mid. I'm gonna flag them. Okay. I'm coming behind them on ramp. No. On ramp. Oh, yeah. I'm pushing out palace. One under palace. 41 tappoa, ei vittu. Huh. 41 tappoa. Ton mukaan 38, toi on rikki toi juttu. Kyllä mä 41 otin. 20 RVS, nyt tuli. 21, 53 vitu RVS, huhhuh.